miljoona molekyyliä kainaloiden suojaksi. Jonakin päivänä tarvitset niitä. Rexona Men Power. Poikki! Poikki, poikki! Poikki, poikki, poikki! Poikki? Mitä? Se pitää kallistua 5 astetta lisää. 3, 4, 5. Pysy siinä! Olkaa hyvä! Poikki! 5 astetta! 5 astetta! Olkaa hyvä! Hiljaisuus! Kyllä koti on hieno paikka. Mutta Elisa mobiililaajakaista toimii muuallakin. Nyt kiinteällä kuukausiveloituksella alkaen 9,90. Elisa tekee sen helpoksi. Sun esittelee uuden All-in-One konetiskitabletin. Nyt saat alhaisissakin lämpötiloissa täydellisen pesutuloksen. Uusi Sun All-in-One konetiskitabletti. Nyt kaikissa Sun Lemon 70 tablettipakkauksissa 1 annos Sun astianpesukoneen puhdistusainetta. Se pidentää astianpesukoneen käyttöikää ja säilyttää tehokkuuden. Nyt on syksy suloinen. Taas koittaa arki iloinen. Reppu- ja lenkkarivalikoimat ovat parhaimmillaan. Nyt reppuja lapsille alkaen 12,95. Prosek sporttireppu ainoastaan 14,95 sekä merkkireppuja alkaen 14,95. Lenkkareita lapsille alkaen 16,95 ja aikuisille 19,95. Tervetuloa! K-City Market. Ensimmäinen syyskuuta alkaen näet Plus TV-paketissa kaikki nämä 11 kanavaa. Ja lisäksi Big Brotherin tuotantokauden 2007 3.9. alkaen. Osta heti. Katso avausmaksun 29,90 hinnalla koko elo ja syyskuun. Ruostumattoman teräksen kaunis kiilto katoaa helposti. Sif teräspinnat suihkeen ainutlaatuinen koostumus irrottaa liian helposti ja hellävaraisesti teräspinnalta, samalla kiillottaen pinnan. Sif, ja sille siisti. Vahvista vastustuskykyäsi. Juo joka päivä Valio Ketilus tehojuoma. Se sisältää Lactobacillus GG-maitohappobakteeria, jolla on tehostaan eniten tieteellistä näyttöä maailmassa. 15 miljoonaa lasta on menettänyt AIDSille vanhempansa. Madalitso on yksi heistä. Hän tarvitsee sinun apuasi. Juuri nyt UNICEF tarvitsee 1000 uutta lahjoittajaa. Ryhdy kuukausilahjoittajaksi lähettämällä viesti lapsi numeroon 173175 tai osoitteessa www.unicef.fi. Aikuisen lento Irlannista on laskeutunut. Every day is a live happy day in Molly Malone's. Nyt Molly Malone'sissa tuplasti enemmän tilaa, tuplasti hauskempaa. Molly Malone's Irish Bar, Kaisaniemenkatu 1. S-Marketin viikon vinkit. HK on porsaan sisäfilee 6,90 kilo. Koffin olut 17,90 laatikko. Sekä Chiquita banaani 99 senttiä kilo. Tuoreutta ja laatua oikeaan hintaan. S-Market. Uusinta teknologiaa silmäkirurgian alalla. Nopea ja turvallinen tapa päästä silmälaseista eroon. Medilaser Espoo.fi, Eiran sairaala.fi.